Heipä hei, mä olen Jesse ja tervetuloa seuraamaan musiikkia pähkinänkuoressa sarjan klassismijaksoa. Barokin jälkeen tieteellinen ja järjellä selitettävä pohdinta kasvoi uskonnon rinnalla. Soittotaito lisääntyi porvaristossa ja kamarimusiikki yleistyi kotikonserttien muodossa. Vuosina 1750-1820 tiede puuttui ensimmäistä kertaa musiikin tekemiseen ja järjestelmällisyyttä rinnastettiin kauneuteen. Sen sijaan, että basso continuo olisi muodostanut säestyksen pelkän bassolinjan perusteella, alettiin basso- ja harmoniastemmoja kirjoittamaan tarkemmin ylös. Pikkuhiljaa harmoniasoittimet poistuivat niin sanotusti takavasemmalle ja tekivät tilaa puhallinjan jousisoittimille. Mutta sitten herääkin kysymys, kuka nyt pitää orkesterin kasassa, jos ei basso continuo? No aivan, kapellimestari! Siis nyt mä tajusin, että mä kuulostan semmoiselta lastentarhatädiltä, joka sössyttää niille hoitolaisille sellainen. Kuka pitää orkesterin kasassa? Aivan oikein, Kaisa kapellimestari! Syntyi siis käsite kapellimestarin johtamasta orkesterista. Klassismin musiikissa pyrittiin saavuttamaan mahdollisimman yksinkertainen ja organisoitu kokonaisuus. Sen mahdollisti yksittäiset stemmat, joiden avulla musiikista saatiin rytmillisesti tarkkaa. Kaavamaisuutta korosti myös melodian erityinen rooli. Kappaleessa esiintyivät nyt pää- ja sivuteema. No siis taas mä kuulostan joltain päiväkotitädiltä. Mulla on varmaan joku tätisyndrooma. Nämä teemat olivat aika lailla vastakohtia toisilleen ja kukin kesti noin 8+8 tahtia. Ensimmäinen puolisko nousi ylöspäin, kuten kysymys, ja toinen puolisko teemasta laski takaisin alas niin sanottuna vastauksena. Sonaatti, konsertto ja sinfonia saivat nykyisen muotonsa ja tämä pääteema, sivuteema, kaava näkyy näissä kaikissa. Kuten barokissa, klassismissakin vallitsi homofonia eli melodia ja säestys. Jo aikaisemmin mainittu yksinkertaisuuden tavoittelu näkyy esimerkiksi siinä, että barokin ajan koukeroista ja koristeluista haluttiin päästä eroon. Ja eroon päästiinkin, sillä sointujen perustana toimi ensimmäistä kertaa harmoniatyylin määrittelevä musiikin teoria. Boring! Okei, ei mennä nyt tähän teorian sen syvemmälle, mutta sen mä vaan sanon, että ilman musiikin teoriaa ei olisi mitään pohjaa, jonka varaan tätä musiikkia rakentaa. Eli sinänsä ihan hyvä, että se keksittiin. Säveltäjät ensin noudattivat näitä sääntöjä ja myöhemmin, no, vähän lipsuivat. Mutta ainakin omasta mielestäni hyvät teokset muodostuu juuri siten, että sääntöjä terassidynamiikasta siirryttiin käyttämään enemmän crescendoa ja diminuendoa, eli musiikin äänenvoimakkuus kasvoi tai väheni pidemmällä aikavälillä eikä yhtäkkiä. Cembaloa soitettaessa äänenvoimakkuutta ei pysty muuttamaan, joten sen korvasi nyt pianoforte. Klarinetti, poikkihuilu ja nykyaikaiset jousisoittimet yleistyivät orkesterisoittimiksi. Säveltäjinä erityisesti vaikutti niin sanottu Wienin tehokolmikko. Joseph Haydn, musiikin teorian isää. Wolfgang Amadeus Mozart, the ihmelapsi sekä Ludwig van Beethoven. Tässä oli klassismi pähkinänkuoressa, seuraavalla kerralla romantiikka. Muista tilata mun ja HKO:n kanava ja katso linkki kuvauksesta HKO:n opi kuuntelemaan klassista sivustolle. Siellä sä voit lukea lisää musiikin eri aikakausista. Nähdään ensi jaksossa.